Sosiaalinen media on vähän niin kuin sipsipussi. Kun sä avaat sen, niin sä haluat lisää. Jossain vaiheessa alkaa ällöttää, niin sä haluat lopettaa. Mutta käsi kuitenkin hamuaa lisää. Mä rakastan sipsejä, mutta musta tuntuu, että liikaa on liikaa. Että on... ei ole hyväksi mun terveydelle. Alkoi helposti vertailemaan omaa elämäänsä muiden elämään. Tulee helposti sellainen niin kuin pieni alemmuuden tunne. Niin, sit keskittymiskyky, se on huonompi. Niin kuin dopamiini, liikkeen, joku niin kuin Tinder. Silleen, se on vähän sellainen niin kuin Pokemon-peli. Mikä vaan tuntuu kivalta, jos sieltä saa jonkun matchin, mutta sit. Mä en tiedä, onko se hyvä homma. Ja siis mä en ole todellakaan yksin näiden fiilisten kanssa, vaan jotkut jopa vertaa sosiaalista mediaa ja puhelinta niin kuin todella koviinkin päihteisiin, joiden käyttöön rajoitetaan ikärajoituksilla, mutta taas somen ei mitenkään. Ja se kuulostaa tosi pahalta. Mä oon kuitenkin täysin maallikko, enkä mä oikeasti tiedä tästä tosista mitään, mutta mä soitin asiantuntijalle ja kysyin, että mitä tää voi tarkoittaa ihmisen kannalta. Mitä mä tässä niin kun just ajan semmosena niin kun kauhuskenaariona on se, että koska jos meitä nyt kaikkia häiritään koko ajan pikkasen, niin se vaikuttaa siihen, miten meidän ajattelu kehittyy. Eli just siihen keskittymiskykyyn. Jos me ei enää vaadita itseltämme sitä keskittymistä, niin meistä ei tule mitään hirveän vaikeiden ongelmien ratkojia kyllä. Mä arvostan yleisesti älykkyyttä tosi paljon, ja en mä halua omassa ajattelussa taantua mielekkään alemmalle tasolle. Kuitenkin vaikuttaa siltä, että mulla saattaa olla pieni ongelma, joten on tehtävä interventio. Mä haluan kokeilla, että jos mä vieroitan itteeni somesta, niin poistuuko nämä ikävät fiilikset ja palaanko mä taas niin kuin skarpimmaksi. Ja tämän testin toteuttamista varten mä oon laatinut PowerPoint-esityksen. Ensinnäkään mä en tee totaali lakkoa, koska puhelin vaan on todella tärkeä. Siellä on mun kaikki kaverit, tapahtumat, uutiset, työkalut ja niin edelleen. Sen sijaan mä luon mulle pari viikon ajaksi vaan tiukemman somedietin. Mä haluan keskittyä paremmin, jota mä en käytä mun puhelinta töissä. Mä haluan mielenrauhaa, jota mä laitan sovellusten ilmoitukset pois päältä. Ja tarkistan niitä pikaisesti vaan 2 kertaa päivässä. Mä haluan rajoittaa dopamiinipiikkejä, joita on erilaiset koukuttavat sovellukset, kuten tyyli just Tinder tai Imgur, tai ylipäänsä postausten tekeminen on täyspannassa. Mä haluan aikaa ajattelulle, joten mä en täytä välihetkiä, kuten bussissa istumista jollain videolla tai musiikilla, ja nukkumaan mennessä mä lataan puhelinta mun käden ulottumattomissa. Mä oon tosi utelias näkemään, että mitä käy. Päivä 2. Mä just nousin bussista ja tajusin, kuinka automaattisesti sitä alkaakaan heti hapuilemaan taskuansa, kun niin kuin istuu alas. Se on jotenkin niin selkärangassa. Päivä 5. Tai oikeastaan yö 5. Iltaisin, kun menee nukkumaan, niin tulee helposti vähän semmosia ikäviä muistoja tai ajatuksia mieleen joskus. Ja mä oon niin kuin usein mennyt nukkua sillä, että mä oon laittanut jonkun TED Talkin taustalla pyöriä, ja sitten vaan nukahtanut sen kuunteluun, mutta nyt ei voi. Päivä 9. Tulin eilen baarista kotiin yöllä. Vähän humalassa. Katsoin aikuisviihde sivustoja. Kaikki olisi pitänyt. Tuntuu todella mukavalta vaan lukea kirjaa ja juoda teetä illalla. Tämä rentouttaa samalla tavalla mun mieltä kuin kuuma kylpy kehoa. Oli ihan jees. Jos mä sen summaisin, huono video siinä mielessä, että ei ole sellaista selkeää tarinaa siinä. Mistä? Ei mitään tarpeeksi kovaa haastetta. Se testi oli aika helppo, sit se ei kestänyt kovin kauan aikaa. Sen aikana ei tapahtunut mitään dramaattista, eikä se mitenkään muuttanut mun elämää.
Mutta tämähän on kiinnostava laji, niin kuin tuollaiset banaalit tarinat. Nykyään kaikki tarinat pitää olla semmoisia, että hirveistä vaikeuksista huolimatta minustakin tuli yritysjohtaja ja nyt olen menestyneen yrityksen pomo ja olen myös life coach. No toi oli kyllä tosi banaali tarina. Kyllä se. Voisi sanoa. Mutta silti niin kuin ihan kiva. Siis silleen niin kuin ihan kiva, mitä voi niin kuin silleen suositella. Että, hauska testi, ei saa niin kuin keneltäkään pois. Ja tekee ihan hyvää niin kuin kokeilla vähän erilaisia käytäntöjä, vaan testaa sitä omaa suhdettaan someen. Ehkä semmoinen voisi olla hyvä lopetus.